esiintyminen. Timo Vilponen seuraavaksi lavalle, sitten Olevi Ojala, Ojala Velmax Team Salo. Kyllä. Anteeksi. Olevi Ojalahan on joku 1,90 m kaveri ja painaa 107 kiloa tässä kunnossa, että hän on oikeastaan tämän sarjan ainoa semmoinen oikein raskan sarjan mies, että kun ajatellaan, että tämä on tämmöinen hirviökoko ja tämä kaveri, että tämä kun saa pikkasen lisää lihasta, niin tämä on tämmöinen oikein kunnon pelotin. Että kun fyysistä kokoa noin pituuden suhteenkin löytyy, niin silloin näyttää yleensä miehet aika lailla erilaiselta. Joo, tämä on raskan sarjan kehorakentaja. Vielä on vähän töitä, mutta eiköhän hän niinku sitä yritä täyttää koko ajan. Olenko väärässä jo sanon, että hänelläkin pikkusen jalkaosasto jäljessä tuosta yläkehosta? Joo, kyllä, näin on. Olet aika hyvä panemaan merkille näitä jalkojen kokoja. Itsellä kun on laihat jalat katon, niin sitä katsoo, että on, toivottavasti muillakin on.